tervetuloa Sampo Markettiin. Tää löytyy voiteet vaikka kutia vaan ahteri. Mitä oisit vailla? Katsotaan löytyisikö rohtoa ärtynee kivekset. Ei ihme kun ajat Volvoa. Tää löytyis tällainen kivespussi voide. Levitä kerran päiväs paksu kerros tohon toiseen. Hei vittu mihin juokset, toi tuote pitäis maksaa. Fuck ditses päde otti juoksun voite matkaa. No moro. Tässä ois Sampo meikän Marketista, niin tollanen späde, niin meillä kulkeva räppipää kävi tässä kyselee jotain voidetta noihin ärtyneisiin kivespusseihin ja se sit lähti maksamatta juokseen tosta ja joo, ei siis ollut 3 euroa tai jotain tuo voide, mutta ihan periaatteesta tuli soittoa teille. Ai, se on vanha tuttu. Okei, no niin, kiitti, moro. Paka Hannu. Vittu. Sampomainen kaupasta, alkkarit mä ostin. Ne iski mulle silmään kun hyllyläni loisti. Mut jätkätä saatana kusettikin meikä. Kun päälle ne pistin, niin olikin perse reikä. En mä vaidannut vittukaan, jatkoi vaan matkani. Yhtäkkiä kutina suoraan mun palleihin. Painoin takas kauppaa ja hyllyltä rasvaa. Näytin myyjälle finkku kun ei aikonut maksaa. En mä pysty juokseen, mut darra hölkän tepsi. Kaiken paskan jälkeen poliisitkin vielä etti. Nuukasi alkkaret tuoksuupas hassulta, mut tästä ei voi erehtyä Sampo pöllinä Hannulta. Voi vittu, mulla on päällä Hannu syy, saatana, voi vittu.